Konsentraation määritys UV-spektrofotometrillä. Ennen mittausten suorittamista käsitellään näyte ja valmistetaan standardit. Standardeja on hyvä olla vähintään 5. Lisäksi valmistetaan nollanäyte. Kaksisädelaitteessa nollanäytteitä tarvitaan 2. Käynnistetään tietokone ja UV-laite. Laitteen täytyy antaa lämmetä noin 10 minuuttia ennen mittausta. Avataan tietokoneelta analyysiohjelmisto. Valitaan ohjelmistosta tarvittava metodi. Jos halutaan selvittää analyytin pitoisuutta näytteessä, kun tiedetään mittausaallon pituus, valitaan kvantitointiin tarkoitettu metodi. Valitaan käytettävä aallon pituus. Lisätään standardit ja näytteet. Valitaan, onko kyseessä standardi vai näyte. Asetetaan standardien teoreettiset konsentraatiot. Tarkistetaan yksiköt, kalibrointiasetukset ja raja-asetukset. Tallennetaan menetelmä. Käynnistetään mittaus. Ohjelma pyytää poistamaan näytetelineessä mahdollisesti olevat kyvetit ja suorittamaan nollaus. Laitetaan nollaliuokset molempiin näytetelineisiin. Painetaan OK. Nollauksen jälkeen ohjelma pyytää ensimmäisen standardin. Tarkistetaan vielä, että laitteessa on oikea mittausaallon pituus ja että tausta on 0. Vaihdetaan ensimmäinen standardi etummaiseen näytetelineeseen, toinen nollalius jaetaan immaiseen telineeseen. Painetaan OK. Loput standardit analysoidaan vastaavalla tavalla. Viimeisenä mitataan näyte. Ohjelmisto ilmoittaa, että kaikki näytteet on mitattu. Ja että kalibrointi on onnistunut. Tarkistetaan standardisuora ja poistetaan tarvittaessa liikaa suorasta poikkeavat standardit. Tallennetaan tulokset. Raportissa voi näkyä esimerkiksi standardisuora ja korrelaatiokerroin. Tulostaulukossa näkyy standardien teoreettiset konsentraatiot, määritetyt konsentraatiot ja määritetyt absorbanssit. Mittauksen jälkeen kyvetit poistetaan laitteesta.
Mikäli muita analyysejä ei suoriteta laitteella, suljetaan tietokoneelta analyysiohjelmisto ja sammutetaan tietokone sekä UV-VIS-laite.